Himos! Yes! Onks täällä muita jo? Ei niin. Matkanjohtaja Koskinen täällä määrää. Onko hyvä mökki? Tää musta oikeenkin. Totta kai, koska kuninkaalliset saapuu aina ensin, niin täällä on meidän huone. Me ei varmaan koko viikonloppuna saada edes lakanoita laitettua. Siis me en olla niin ystävällisiä, että meidän kaikki kaverit saa laittaa tänne sitten patjat ja tyynyt. Heillä on ilmastointi. Ei soiteta sitten liian kovaa, Koskinen. Tää on vanha kunnon Philipsin CD-levy. Onko levyjä mukana? On.